Moi, mä oon Irkku. Moi, mä oon Markku. Ja me ollaan Irkku Markku Show. Siis 50 tilaajaa meni rikki. Oikeesti. Kiitti kaikille. Me ollaan niin kiitollisia tästä, koska siis tubettaminen on ollut ihan pienestä asti meidän haave. Tai silleen niin kuin toiveammatti. Mm. Ja se, että me ollaan tultu näin pitkälle. Niin, ja me saadaan tehdä tätä oikeesti työksemme. Tätä, niin kuin, me rakastetaan tätä hommaa. Me rakastetaan teitä meidän faneja. Niin, kuin, tosi niin ilman teitä tää ei olisi mahdollista. Mutta YouTube, tämän meidän 50 tilaajan kunnia, sponsoroi meille niin kuin, kokonaan maksetun matkan Amsterdamiin. Täältä näyttää näkymät. Täällä ihan Amsterdamin keskustassa ollaan. Siis tää on aivan ihana hotelli oikeesti. Tää on niin mukava. Ja nyt te pääsette seuraamaan meidän matkaamme Amsterdamissa. Ja niin, me ajateltiin siis julkaista videoita tämän viikon aikana. Joo, koska tää on kuitenkin teiltä saatu matka. Niin, ja mä uskon, että aika moni teistä silleen kuitenkin odottaa innolla kontenttia. Niin, nyt sitä on tulossa, että stay tuned!